Heippa! Heippa! Mukavaa päivää! Ootte rakkaita! Aloitetaan päivä ja viikko vähän makkeella. Jos tulisi hyvää viikkoa. Hyvää maanantai huomenta ja alkanutta viikkoa. Mä köpöttelen tässä laittaa autoa. Vähäksi aikaa lämpeämään. Täällä on joku 4 astetta pakkasta. Niin ehkä käynnistyy paremmin kuin laitettua hetkeksi lämpeämään. Lähdetään käymään kaupassa. Tuo esikone on... Ajattelen täällä näitä navigoita. Esikone on vapaapäivällä tänään, tai hänellä on etäpäivä, niin mä pääsen käymään silleen kaupassa, että ei tarvi pikkusia ottaa sitten mukaan. Mut käydään pikkusen kanssa kirjastossa, niin... Niin, lähdetään käymään kylillä. Täällä on tämmönen vähän pilivistä ja muutama aste pakkasta. Kello on 10:50 ja me päästiin nyt lähtemään. Jäinen ja Uranen tämä meidän pihatie. Sinne. Katsoppa, se ei oikein hienosti pyörähtit. Hyvä. Siirretäänpä nyt tuonne reunalle, niin sä saat lähemmäksi sen siihen. Joo. Täällä on hienot lasimaalaukset. Hyvä. Anta siihen. Pojat meni tuonne peliosastolle. Menikö se sinne? Laitapa toinenkin. Tada! Alu, laita toinen. Tuo. Minnekä kuuluu? Tuota. Ei kuulu. Tähän. Joo, sinne. Laita vaan sinne. Tähän. Sinne. Hyvä. Oota se sinne. Tuolle. Tada! Syy se, minkä takia mä välttelen näitä kirjastoja ja muitakin paikkoja näiden pienten kanssa, koska mä villiintyvät niin nopeasti. Tänne päin. Varovasti portaat. Varovasti tuut portaat. Kato ettees. Hyvä. Ja toinen. Hyvä. No niin, mennään. Onko siellä lasten päiväkoti? On siellä, kato. Siellä on päiväkoti. Niin. Siellä on päiväkoti siellä. Justiinsa se sampo, mitä menin hakemaan, niin oli tyhjänä. Ei ollut sitä. Se on tuolla luonnonkiharalle tukalle. Olisi ollut hyvä sampo. Nyt on varauduttu lakkoihin tankkaamalla autoakin, jos nyt sattuisi käymään niin hassusti, että loppuisi menovesi tuolta apsilta, vaikka en enää usko, että niin käy. Mutta koska se uhka on päällä, niin porukkan tuntuu nyt tankkaava hulluna, niin voihan siinä niin käydä. En minä tiedä. En ole niin viisas, että osaisin nähdä tulevaisuuteen. Ja katsoin tuossa Ilta-Sanomien sivuilta, että ei pitäisi vaikuttaa kauheasti ruoka
kauppojen hyllyltä. Joitain tuotteita voi olla, mitä ei niin kuin saa tai on tyhjänä, mutta aika hyvin pitäisi olla kuitenkin ruokaakin, koska suuri osa on kuitenkin suomalaista, kotimaista tuotetta. Että. Mutta aina niihin olisi hyvä varautua kuitenkin semmoisiin, että jonkunnäköinen kotivarahan se pitäisi aina olla. Mutta ei meilläkään kyllä ole kaikkea. Ei ole sellaista, että mä oon katsonut jonkun verran amerikkalaisia vlogkaajia, isompien perheiden ja pienempienkin perheiden, niin niillä saattaa oikeasti olla kuukauden kahdenkin ruuat, niin kuin kuivaruokaa ja tällaista, niin siellä jemmassa. Mutta eikä meillä edes riittäisi mihinkään, mihin me nyt tungettaisiin ottaa purkkiherrekeittoa nurkat täyteen ja jauhoja pitäisi säilytellä. Ja eri asia, jos olisi semmoset, niin kuin oikein semmoinen niin kuin ruokahuone tai komeero. Mutta ei meillä ole. Siis on meillä nyt jonkun verran jotain makaronia siellä ja leipää tuolla pakkasessa ja jauhoja on ja kananmunia ja tällaisia ja mausteita ja hiutaleita ja näin, mutta ei meillä nyt kuukausitolokulla ole niitä. Enkä varmaan koskaan tule kyllä hamstraamaankaan. Siinäpäs laitetaan tuohon pöydälle, niin katsotaan mitä ostin. K-supermarketissa oli nyt sillä mobiiliedulla niin nämä Valion jogurtit euron purkki, niin ne kaksi mitä pystyin ostamaan, niin toinen on hedelmäpommi ja toinen on vadelma. Sitten eskarilainen on toivo välipalaksi riisifruttia, niin otin kun oli nyt -30. Ja mulle ja teinipoikaselle lounaaksi lihapiirakat. Näille tuli hintaa 5,20. S-Marketista otin 3 purkkia maitoa. Sitten on lihapullaa, kastiketta ja spagettia ruokana. Huomenna purkkaa, jauhoja. Välipalaksi noita purkereita, hampurilaisia. Sitten kurkkua ja salaattia, tomaattia on kaapissa. Keskiviikolle torstaille on tulossa jauhelihakeittoa. Sieltä Prismasta silloin viime viikolla ostin sen 5 kiloa pottuja, niin ei tarvinnut perunoita ostaa. Eli iso jauheliha ja keittojuureksia. Meetwurstia ostan, sitä pitää aina olla, koska tämä on ainoa makkara, mitä meidän eskarilainen suostuu syömään. Ja tämä ylikypsä saunapalvikinkku on taas ainoa, mitä meidän teinityttö suostuu syömään. Sitten otin palvirouhetta ja juustoa ja ananasta. Ajattelin, että tekasen joku päivä pari tuommoista niin kuin peltipizzaa. 1 tai 2, katsotaan miten riittää. Sitten on ihan vaan tämmöinen roiskeläppäpizza. Sitten kanapasta on perjantain ruokana, eli siihen tukee tarpeet. Ja. Vaippoja. Ostin nyt näitä halvempia päivävaipaksi. Liberot on sitten tuolla niin kuin yövaippana. Ne pitää paremmin, mutta nämä maksaa vain 9,5 euroa, toi paketti. Ja niitä on tuossa 38. Ja sitten otin tätä pyykinpesuainetta, mitä mennään. Kaikkinensa 5,20 plus 64,70, eli ihan himppu karvan alle 70 euroa meni tänne. Plus 60 auton tankkiin. Semmoset ostokset. Meillä on tänään chicken teriyakia ruokana. Sitten on spagettikastiketta, lihapullakastiketta ja spagettia. 2 päivälle se jauhelihakeitto. Sitten oli kanapastaa. Sitten oli lauantaille makkararanskalaiset ja mikäs meillä riisivelliä tehdään sitten sunnuntaina.
Että tämmöisillä eväillä mennään nytten. Ja välipalojakinhan tässä nyt oli. Että ajattelin välipalaksi ehkä sitä pizzaa tuossa. Ja sitten on nämä hampparit. Näitä ei ole ollutkaan pitkilleen. Ja sitten on jukurttia ja tuo riisifruttia. Ja sitten pystyn tekemään kotonaan kananmunia ja semmosia. Niin nyt yritetään mennä vähän pienemmällä budjetilla tää viikko. Niin joo, ja meillä on tosi hyvin pakastimessa esimerkiksi leipää. Ja siellä on valkosipulipatonkia ja karjalanpiirakoita ja löytyy noita marjoja ja semmosia, niin leipää ei tarvinnut nyt ostaa ja juustoa ei tarvinnut. Ja leikkeleitäkin on muuten, mutta nämä kaksi tiettyä oli loppunut, mitkä on siis nämä niin kuin, mitkä ei, muut ruuat, tai muut leikkeleet ei kelpaa kahdelle muulle lapselle, niin ne on silloin oltava niin kuin tietyt. Joo, mutta tosi hyvin on tosiaan, onneksi vielä tavaraa tuolla pakkasessakin. Tää on nyt se reitti, minkä se teki eilen se traktori tähän, että se pääsi se tukkirekka kiertämään tämän ja se jäi tähän kiinni. Niin. Tähän tuli hyvää tämmönen lumivuori, niin me käyttiin jo eilen. Eskarilainen ja Kymppivee kävi jo silloin aiemmin päivällä ja sitten vielä illalla käytiin ruoan jälkeen niin leikkimässä. Täällä on paljon mäkiä. Tuolla laskivat ja tuolla. Ja mitä kiljut? Tähän. Onpas täällä kirkas. Ihana aurinko paistaa. Häikäsee vaan tuo lumi niin paljon, että ei silmät kiinni saa mollottaa tässä. No pikkuset kiipeilee tuossa vuorella. Mulla jäi kuivausrumpu ja pesukone päälle ja tiskikone päälle. Ja sitten laitoin vielä lähtiessä tuon robotti-imuri imuroimaan. Niin siellä on arjen apulaiset töissä, kun päästiin ulos. Ei tarvinnut jäädä minun imuroimaan sinne ja tuuskaamaan. Ja esikone jäi tekemään noita etätehtäviä. Niin annetaan sen rauhassa tehdä ja ulkoillaan myös tässä välissä. Niin huppis, tulitpa alas vauhilla. Oliko melkoinen mäki? Oliko? Taisit vähän säikähtääkin. Sen verran korkea. Taisikö me ehtiä vähän kivempi? Kakkaako? Se on maata. Maata. Maata on. Kato, kun tuli täältä toi maa näkyviin. Pikkuukko kiipee kyllä vaikka mitenkä päin, mutta hyi. Joo. Tästä tulee ihan lämmin, kun tuo aurinko tuolta paistaa suoraan tähän. Niin. Joo. Mennäänkö tuonne toiseen päin? Ja toinen haluaa ja toinen ei. Hauskaa. Koirat laitoin tuonne häkkiin tarhaan, niin ne haukkuu, kun näkee mei. En mä niitä voinut tähän ottaa, mun keskittyminen ei riitä enää koirien vahtimiseen, kun nämä kaksi täällä puuhaa. Tämähän on oikein tämmönen pikkulasten paratiisi, kun saa kiipeillä ja laskea ja silleen. Pikkuukko on jo tuolla. Se kiipeilee siinä. Eläpä hyppää, sieltä sattuu. Laske pylymäkkä. Sulla on taas hattu silmillä. Huonoja nää kypärämyssymallit. Nonne, sinne rumahit. Joo, ja susta on nää kivoja vaan. Ei enää uudestaan, kun mennään etsi Allu. Allu on tuolla mäellä, isolla mäellä. Mene vaan eteenpäin. Täällä on paljon nyt paikkoja, missä kiipeillä ja leikkiä. Niin ennen kuin sitten aurinko sulattaa tän ja menee mutaa velliksi. Sittenhän täällä ei taas pysty oikein olemaan. Tai voikkaista olla, mutta se on sitten mutaa läärinkiä.
Utalääringistä tulikin mieleen, että mun pitäisi ne sadehaalarit noille molemmille tilata vielä. Niillä on softshell-haalarit, mutta koska he ovat tommosia pieniä, niin hehän lähes uivat aina lätäköissä, niin ne ei ne softshell-haalarit kyllä pidä niin paljon kuin mitä nuo. Siellä se istuu. Lasket sä alas? Lasketko? No niin, laskehan alas. Hui, olipa vauhtikas. Äiti. Joo, mene vaan sinne. Nosta. Ei, äiti nosta, sä pääset kiipeämään. Kiipee sieltä. Sieltä kiipeet. Tässä samalla voi jää katsoa, että milloinka tulee. No, koululaiset sitten. Tuolla kutosluokkalaisella on pitkä päivä, mutta Eskari ja nelosluokkalainen tulee sitten. Tossa puoli kahden aikoihin, kello on nyt jotain vailla yksi. Puoli yhden ja yhden väliin, en osannut sanoa, kun ranneke on tuolla täällä hihan ja hanskan sisällä, niin en ala kaivella. Joo, tuota. Niin tosiaan ne kurahaalarit pitää hankkia vielä. Noille pienille ja mun pitäisi tarkistaa kaikki noi isojenkin lasten kaikki välikausvaatteet ja kengät ja kaikki, niin että minkälainen konkurssi tässä nyt sitten pitää tehdä, että saa kaikille varusteet. Ei näe tyttöjä vielä. Hyppelee tuo pikkuukko. Sieltäpä ne tytöt tulee potkurilla. Onkin hyvä potkutella, kun on ihan jäinen tuo ajoura. Aha. Joo, äiti tulee. Melkein voisi huijata, että täällä on ihanan lämmintä ja no onkin tässä silleen lämmin, mutta kyllä tästä toi tuulen vire käy, niin täällä nyt oikeasti lämmin on. Lisäksi on oikeasti niin kirkasta, että mun täytyy saattaa aurinkolasien, kun silmälasien päälle ne semmoset aurinkolasikoverit hankkia, semmoset niinku koteilot, tai siis niinku aurinko lasit, jotka laitetaan näiden päälle, koska ne olisi vähän edullisemmat kuin se, että mä lähtisin voimakkuuksilla ottamaan. Tuolla on välipallaa ovat syömässä. Tulin juomaan tähän vähän kahvia, mutta ei tässä kyllä tarkene ihan paita sillä vielä olla. No. Onko hienoja? Siellä on kalaa. No. Joo, ja siellä katsopa. Mitä kaikkea täällä onkaan? Eikö ollut hyvä? Joo. Tuossa on monen paloautokirja. Vau. Wow. Tiitukalle on tuommoinen karhukirja. Ei. Karhu. Minä tuo. Niin. Senkö haluaa? Joo. Entäs tuota yksi? Sitten on tipu. Kokkele sitä. Kokkele, katso tuosta. Tuosta. Kokkele. Kokkele siitä. Ola. Kissa on niin. Onko nätti kukka? Kukka. Kukka on siinä. Hieno. Kissa. Kissa. Häntä on siellä. Häntä. Häntä. Pyötitsä. Eläpä on niin älleen nyt sitä kirjastaa. Isovelille tulee paha mieli. Me voidaan katsoa Vallun kanssa tämmöistä, missä on tipuja ja tätä. Tässä muuta tässä on. Tätä. Katsotaan. No niin, täälläpäs on kanasuikaleet siinä kypsymässä. Riisi on kans siellä kiehuu.
Sitten mulla on tää. Mä huomasin nyt vasta, että tää on joku ginger and sesame. Et hauskaa. Sen piti olla kyllä ihan tavallinen, mutta ei se haittaa. Sitten mä laitan ananasta siihen ja tämän keltaisen paprikan. Niin tästä muodostuu chicken teriyaki. Joo. Sitten halukkaat voi laittaa tähän sitten, että pienille ei tietenkään tule sitä siratsa-kastiketta, mikä on siis semmoista tulista. Niin sitä ei laiteta. Nyt en laita. Mä viimeksi laitoin sitä koko sörseliin, niin se oli vähän liian tujua tuolle. Kolme pienintä sanoi, että oli vähän liian tulista. Niin nyt saa sitten jokainen laittaa omalle lautaselle, omaan annokseen sitten sitä sriracha-kastiketta. Tulin hakemaan koirat ja nyt lähtee tyhjentää toi peräkärri ja tekemään uusi kuorma tuohon. Saapii vielä huomenna aamuna taas noita pukkeja ja tuota. Yksi joku pikkupukki pitää tehdä kans vielä ja silviisi, että osa lössistä tulee sit pihalle ja lähdetään vielä hommiin tuohon ja sit loppuilta voidaan olla ihan vaan. Mut nyt nämä meidän louskuleuvat sisään. Niin ja nekkihän ne pitää käyttää vielä. Ruuat ja käyttää lenkille. Mut hei, kiitos kun katsoit tämän videon ja palataan taas seuraavalla videolla. Moikka!